Mahtavaa olla taas messuilla ja tosi hienoa on ollut päästä käymään keskustelua meidän nykyisten, mutta myös sitten ihan kokonaan uusien asiakkaiden kanssa. Tunnelma ylipäätään on mukavan semmoinen positiivinen ja eteenpäin katsova, niin kuin tietysti kuuluukin. Toki sitten talouden tiukat ajat näkyy siinä, että paljon on käyty keskustelua myös tämmöisten kustannussäästöjen tai elinkaarikustannusten ympärillä. Ja tosi mielellään niitä Vuorenmaalla käydäänkin. Että meillä on paljon eväitä siihen, miten pystytään kannattavana kumppanina auttamaan sitä kilpailukykyasioissa. On sitten toimitusvarmuutta tai kokonaiskustannusten hallintaa. Jos teillä on tarpeita saada pikkusen kustannussäästöjä, tehokkuutta teidän tuotantoon, tai jos mietityttää konekapasiteetin osalta myös lisäkapasiteetti toisella lailla teidän tuotantoon, niin tulkaa käymään, niin jutellaan. Keksitään siihen yhdessä ratkaisu. Meillä on täällä maailman suurimmalta moottorivalmistajalta Vegiltä erilaisia tuotteita. Meillä on täällä vaihdemoottoria näytillä. Meillä on taajuusmuuttajista CFV 500 sekä järeämpi CFV 900. Lisäksi meillä on täällä IE4 hyötysuuren luokan V22-moottori, V30 EC Smart-moottoria ja sitten meillä on auki leikattuna V23 Sync Plussa-moottori. Tervetuloa tutustumaan!